Eli tää lähtee ihan tosta vetämällä. Sitten mulla on nyt tämmönen rautalanka viritelmä tehty, mut tähän nyt käy mikä vaan. Sitten tossa on toi tuulihaka. Tää menee vaan tonne väliin. Eli sit kun se jäätyy, niin tää tuulihaka jää käytännössä tohon eteen, niin tän kanssa saa vedettyä tän pois. Ja tää on vaan täällä välissä. Ja tää painetaan tähän takas. Ja siinä vaiheessa, kun tuulihaka jäätyy, luukku aukeaa suunnilleen tän verran, jolloin sulla mahtuu sormi tänne väliin ja saa vedettyä tonne, eikä vaadi mitään muuta.